Tervehdys! Mä oon Kirsi Lehto ja kuntavaaliehdokkaana Hämeenlinnassa. MDIn tutkija Rasmus Aro sanoi tämän valtuustokauden alussa, että kunnat tullaan jakaa voittajiin ja häviäjiin seuraavan 5-10 vuoden aikana. Kaupunki siis joko kasvaa tai se kuihtuu. Mun mielestä on aivan välttämätöntä, että Hämeenlinna saadaan niiden kasvavien kaupunkien joukkoon. Kasvu on tehtävä, se ei todellakaan synny itsestään. Ensinnäkin olisi tosi tärkeää, että Hämeenlinnalle syntyisi maine kaupunkina, yritysmyönteisenä kaupunkina, jossa ei turhaa säädellä, jossa halutaan perustaa uusia yrityksiä ja jossa kannustetaan täällä olevia yrityksiä kasvamaan ja investoimaan. Toiseksi, kaupungin tulee panostaa yhteisöllisyyteen ja arjen toimivuuteen. On tosi tärkeää, että arki on turvallista ja sujuvaa ja että peruspalvelut toimii. Kolmantena, kaupungin käyttötalous tulee pitää tasapainossa, mutta meidän täytyy uskaltaa investoida kasvuun, koska kasvava kaupunki tuo enemmän verotuloja ja se on paras keino pitää kaikkien kaupunkilaisten peruspalvelut riittävällä tasolla. Lue lisää www.kirsilehto.fi ja ota yhteyttä.